Tässä pitäisi olla normaali video eikä mikään onnettomuusvideo. Ja sitten on Kafo. Ja tässä videossa me menemme pimeään metsään. Olemme olleet pienellä tauolla, mutta nyt jatkamme videoiden tekemistä. Aloitetaan matkaa. Meillä on taskulamppu mukana, koska täällä on todella pimeää. Sinne meni. Se Kafo on. Sehän juoksi äsken tuo. Matka pimeytyy. Tuonne me mennään. Täällä ollaan. Kafo. Eikä. Onks kaikki oikein? Okei. Kafo. Jäikö sun jalka? Tää on aikamoinen kolo. Miten sä sinne meni? Sä juoksit suoraan tuolta. Me saatiin ton jalka pois tuolta. Mut Tässä pitäisi olla normaali video eikä mikään onnettomuusvideo. ja sitten Saatiin vietyä mut tänne päälle, mutta tuolta metsästä kuuluu jotain vihellysääntä. Kafo meni just sinne sairaalaan, kun sillä taas murtui se jalka. Lääkärit ne sanoi jotain, että Kafo pitää viedä sinne, mut mä en päässyt jonkun takia. En edes tiedä miksi. Mä nyt on siis menossa kotiin. Me voidaan nähdä Kafo ihan kohta, kun mä menen sinne. Kafo, miten sä voit? Jee, hyvin. Mitä sun jalka voi? No, murstun. Kerro mitä kävi. No mä juoksin siellä. Silloin yhtäkkiä tipuin sinne ja mun jalka meni sinne puun väliin. Ja sitten no en mä enää hirveästi muista sitä. Missä sä olit? Tai olet nyt tällä hetkellä? Kotona. Ei! Sano, että sä oot sairaalassa. Sairaalassa. Tää oli sittenkin, tää oli tarina. Mä oikeesti esitän. Ei mulla oikeastaan mitään jalkaa murtunut. Miten nyt on? Niin ei mulla oikeastaan mitään tapahtunut. Tää oli pelkkä tarina. Muistakaa tilata ja tykätä. Se olis tässä. Mutta muistakaa, tää oli pelkkä tarina.